Huippu-urheilijoiden kilpailuvietin rapistuminen, jopa kokonaan katoaminen on ilmiönä tuttu ympäri maailmaa. Nyt sitä vastaan taistellaan niin fyysisin kuin henkisinkin asein, myös Suomessa. Täällä Helsingin liikuntamyllyssä joukko huipputason urheilijoita hakee harjoitteiden ja teorian avulla motivaatiota kilpailutilanteisiin. Hankkeen takana on Suomen Urheiluliitto ja toiminnasta vastaa valmentava urheilupsykologi Kari Honkaniemi. Ollaan kierretty monta kertaa rataa ympäri, tullaan viimeistä kertaa tähän takakaarteeseen. Ja meillä on edessä loppusuora. Otetaan tämmöinen tilanne, että täällä on kolme kaveria rinta rinnan. Miksi pitää ottaa loppukiri? Että yksi näistä kavereista tulisi ensimmäisenä maaliin. Miksi tulee ensimmäisenä maaliin? En mä tiedä. Siis se on muita edellä. No, mutta miksi se on muita edellä? No se ei tunne niitä muita. Ei, vaan mikä hän on? Hän on voittaja. Hän kuuluu niihin, jotka pystyy tällä ratkaisevalla hetkellä ylittämään itsensä ja tulemaan ensimmäisenä tänne maaliin. Tietysti jokainen urheilija on kun oma monisyinen persoonallinen kokonaisuutensa, että joidenkin kanssa semmoiset perusteelliset keskustelut, vanhojen videonauhojen, lehtileikkeiden katsominen on ihan paras alku. Sitten on taas tämmöisiä, jotka kaipaa heti alusta vähän semmoista kovempaa preppaamista. Miksi sä juokset kilpaa? Kun sä käskit. Ei, väärin. Miksi? Mitali, mä saan sen mitali. Väärin. Miksi sä juokset kilpaa? Mä voitan. Oikein! Kenet? Itseni. Väärin kuin muut! Yleensä ollaan aluksi, me ollaan ihan samassa porukoissa, että se on paras se lähtö. Että sitten pikkuhiljaa niiden kanssa, jotka saa vähän taas kiinni, niin voidaan sitten jakaantua niiden oman lajien porukoiden seuraaja. Kyllä täällä meidän opistolla nämä on lähes poikkeuksetta arvokisamitalisteja kaikki. Et miksi yhden pitää olla voittajat? Et eikö se olisi paljon niinku hauskempaa, jos kaikki tulisi samaan aikaan? No, joo, mutta kato, eihän se sitten olisi enää kilpailu. Kyllä tässä täytyy jonkun voittaa. Muuten siinä ei ole mitään järkeä. Jyväskylän yliopiston liikuntatieteellisen tiedekunnan tutkimuksen mukaan kilpailuvietin häviäminen huipputasolla korreloi osin nykyyhteiskunnan muuntuneen ja monipuolistuneen tarjonnan ja toisaalta urheilusaavutusten kehityksen välttämättömän hidastumisen kanssa. Se oli Mission Impossiblessa näyttelijä. Hei, loppuun asti! Että sä nyt voi kesken lopettaa vauhtia. Ilmiö on moderni, ja tutkimuksen mukaan usea ihmiseen sisäänrakennettu mekanismi kärsiikin nykyaikana olosuhteiden muuntumisen myötä inflaatiosta. Tieteellinen tosiasia kuitenkin on, että ilman niin sanottua kateutta ja siitä johtuvaa kilpailuviettiä aivomme eivät olisi kehittyneet niin suureksi kuin ne tällä hetkellä ovat, ja eläisimme vieläkin kuten apina.